se on niinku... Ja muisti, muisti riittää vai? Kyllä se muisti, kyllä se pystyy varmaan vetämään se akkua pidemmin. Se on kakkosohjaa. Kaikki pelit täällä. Että nyt on oikeesti... Nyt on aika kertaa vetää testattu teikällä niinku nelinpäällä. First time for... Se säännöt, joka on piuha, niin se tulee tänne mitään. Kumpi? Perässä. Se on teikällä. Jää. Ja nyt se on varmaan semmoinen, että jos tää kolmas vaihtoehto on se, että pitäisi olla kaikille erillinen, niin sit se on eri tiimi. Niin team deathmatch luultavasti tehdään semmoinen, että saatat saman tiimin. Niin. Eli tää on kaikki vastaan kaikkia. Joo, kaikki vastaan kaikkia. Ehkä se on luultavasti se paras. Jos mä muistan yhtään näitä kontrolleja. Joo, sit on vähän aikaa, kun on pelannut. Missä se tarvitsee? Tossa. Tässä on vähän eri meininki, kun on niinku neljä pelaajaa. Niin, kerrankin on päde jo oikeesti neljä. Mutta niinku... I can hardly even remember the controls, but... Yeah, me neither. Se on tuplahan, kaksi kertaa pitää painaa sitä niin kaasua samaan. Okei. Mitä ottakai siellä sisään? Oh shit. Painautuu helikopterilla sinne sisään. Thank you.
Yeah, free help. Sniper from a helicopter. Fuck this helicopter! I'm just stealing kills. Yeah. Oh, nice. That's awesome.
that's a big battle. Yeah. The pure twisted metal. Oh, someone killed himself. I did. Come on! Oh fuck. I always fall off from the air. Yeah.
Se on hyvää materiaalia, kun Tuommat semmosen liitutaulun sinne takkiin. Sitä aina välillä meidät kumartelet sinne. Ja sitten tälle näin olevina piirret jotain sinne liitutaulun. Vähän lisää homoyleisö. Niin. Lisää. Mitä vittua? Mä oon sun seuraaja. Mä oon sun toinen seuraaja. Oot sinne kyllä. Pitäis pystyä niinku aloittaa sen. Tölkki on kaksi seuraa ja niin, toinen on minä. Lisää homo yleisöä. Onko se ykköspelaaja? Mä oon ykköspelaaja. Kai. Miten startti? Mitä vaan mitään? Sitä ei saa olla tehdä. Siis joku, se ketä liikuttaa nyt, niin se on. Tää ei niinku sano mitään semmoista restarttia eikä mitään. Se ei sano mitään semmoista. Paina select. Se tulee. Oi what the fuck? Battle. Niin. Aika outoa. Se oli se. Tai niinku tajunnut sitä. Mm. Tää oli se mitä oli tahkattu aika paljon. Aa niin. Tää on niin kova. Vittu aina vähän. Tää ei ole aina vähän. Tää ei hyvä helikopterikenttä. Oh.
Pakkaat helikopteri. No, I can't shoot now, but... Cheat for mother. Right in the spot. Even dead on his head.
stuck. So yeah. That's the end of you. Mä voitin. No ne. Oh yeah. Oppa, mä otin vaan saman taas. No vedetään sit vielä yksi tätä. No, tää on se lahtaus. What is it? Yeah. Siinä on samat kontot, tai samalla tavalla ajetaan kuin Porschessa, eli painottaa oikeat alanappiin, niin se on kaasi ja oikea vasen alanappi on jarru. Sitten neljästä räiskii sillä perusaseella ja äkkiä voit käyttää noita erikoisaseita. No, tässä aika on. Niin. Access ampuu
ampuu tota aseen, mitä sä keräät maasta, ja sit tota neljällä ampuu kyllä sun perusaseella. Äsissä voit ampua vaan silloin, kun sä oot herän tota aseella. Joo. Se on aika paska, kun kannattaa kerää niitä aseita. Ja sit niitä ylänapeilla voi tehdä tiukemman käännöksen. Ai. No voi perä. Oh shit! Siinä helikopterissa tosiaan on kohtuullinen. Niin. Sanoittaa, että se pitääkö tiedä. Ai niin, kukaan helikopteri? Minä. Joo, se on taas pelata sillä tavalla. Ottakoon tietysti Kalle. Kalle ei ehkä kannata ihan helikopteria olla. Tapa. Tästä. Näistä vaihtelee aseita ja näkö me. Varmaan, että katsoo kappaleita. Toppa. Viimaiset sanot. Driver kill. Extra health awarded. Niin, että on kittu, mä haluun kielää. Semmoisen huikkaisi puolivuotoon. Kittu, mä haluun elää kielää. Sitten muista kirjoitus on sellainen, että hänellä on elämän arvo loppu.